ajan yössä tulen tuolta kaukaa. Silmät turtuu, selkää kolottaa. Uinuu putaa, kongin kangas laukaa. Yössä kylä läpi jyrään, melkein nolottaa. Kun toiset nukkuu vuoteessaan, mä usvaa putkeen panempaan. Kumi laulaa, ääni on se työn. Rekka vetää niin kuin viimeistään, mä tutun taukopaikan nään. Ja siellä juustosämpylän vain syön. Hei huomenta Suomi, hyvin pyyhkii. Sun poikas valvoo taas ja ahkeroi. Herrat Helsingissä laman alla nyhkii. Minä tein sen minkä aikamies vain voi. Äänellään se mielen kohentaa. Ujellus kuin rajun myrskytuulen. Sitä desibelipellet koittaa ohentaa. Kun toiset nukkuu vuoteessaan, mä usvaa putkeen panen vaan. Kumi laulaa, ääni on se työn. Niin kuin viimeistään, mä vihdoin määrän päädin nään. Ja rahtikirjan tiskille taas lyön. Hei huomenta Suomi, hyvin pyyhkii. Sun poikas valvoi taas ja ahkeroi. Herrat Helsingissä laman alla nyt. Tein sen, minkä aikamies vain voi. Kylän läpi jyrään melkein nolottaa. Kun toiset nukkuu vuoteessaan, mä usvaa putkeen panen vaan. Kumi laulaa, ääni on se työn. Rekka vetää niin kuin viimeistään, mä tutun taukopaikan nään. Ja siellä juustosämpylän vain syön. Suomi hyvin pyyhkii. Sun poikas valvoi taas ja ahkeroi. Herrat Helsingissä laman alla nyhkii. Minä tein sen minkä aikamies vain voi. Minä tein sen minkä aikamies vain voi. Friends on the other side. He's got friends on the other side. That's an echo, gentlemen. Just a little something we have here in Louisiana. A little parlor trick, don't worry. Sit down at my table. Put your mind
tracks that will enable me to do anything I please. I can read your future, I can change it around some too. I look deep into your heart and soul. You do have a soul, don't you, Lawrence? Make your wildest dreams come true. I got voodoo, I got hoodoo, I got things I ain't even tried. And I got friends on the other side. He's got friends on the other side. The cards, the cards, the cards will tell. The past, the present, and the future as well. The cards, the cards. Just take three. Take a little trip into your future with me. Now you, young man, are from across the sea.
Huomenta kaikki. Minä tässä laittelen peliä teille päälle. Elikkä tänä aamustriimissä olisi tarkoitus nyt sit saada tää Fist of the North Star Lost Paradise nyt sitten yritän sanoa samaan aikaan päätökseen ja loppuun, niin tulee semmonen ihan joku outo sana sieltä bla bla bla. Niin tosiaan tänään pelataan aamusta nytten tätä videopeliä ja katsotaan mitä sanooko, pääseekö Kenshiro monesti sanomaan, että olet jo kuollut. Koska viimeksi kun me tää päätettiin, tai viimeksi kun mihin me jäätiin, niin me jäätiin tosiaan ihan viimeiseen chapteriin. Elikkä viimeinen chapteri oli alkamassa. Niin nyt olisi tarkoitus, että ainakin tämä peli saatetaan tänään loppuun. Tää tarina, ja sit merkataan tää läpikäydyks. Frosty Streaming! Kiitoksia followista, thank you for the follow! It is a fine day, full of opportunity! Niin, siellä on Mämmi kunniaan, Espukki, Jujulol, Joona. Joona, sä laitoit Discordiin, sulla on syntymäpäivä, hyvää syntymäpäivää! Toivottavasti synttäripäivä on lähtenyt hyvin käyntiin. Joten, eiköhän hypätä auton ratti ja lähetä kaupunkiin. Lähetään kaupunkia kohti. Sieltähän tulee Evade Maelstrom. Joo, tänään olisi tarkoitus hakata polhukkaa persiiseen. S. Luigi Blaze, kiitoksia followista, thank you for the follow, tervetuloa. Ei ole pitkään aikaa tullut mun korppia lähtiin, mä en tiedä minkä takia se priorisoi nyt hirveästi Markus emotea, ilmoitusta, kun mä sen tein. Korppi followi alerttia ei nyt hetki ottu, mutta en mä tiedä, ei siitä haittaakaan, koska mä tykkään tostakin. Meillä olisi muuten vähän abiliteja avattavana. Mind Orbilla saatas lisää juttuja auki. Muistaakseni olinkin kattomana niin, että mä halusin täällä tehdä jotain. Me voitais siis opetella täältä ihan yleisesti jotain kivoja juttuja. Täältä voitais oppii. 60% damagea burstin aikana. Ei koske secret-tekniikkoja. Sitten täällä olisi niinku just näitä, että pystyisi niinku 30% lisää damagea burstin aikana. Jump dodgen aikana Korppi on Kela, elikkä Suominia. Akseli Volanen, kiitoksia followista, tervetuloa striimiin. Thank you for the follow. On hieno päivä, täynnä mahdollisuuksia. Mä voisin ottaa tämän tästä. Tekniikkavoimaa 4, elikkä sitten nuo tappaliikkeet ovat tappavampia. Burst Defense Increase olisi bueno, mutta mua kiinnostaisi kans HP. Oliko mulla Burst Defense Increase ja muuten? Ei. Taas Burst Defense Increase helpottaa huomattavasti loppupäässä meininkiä. Maisnin Key. Mun oli tarkoitus ensin käydä soppailemassa, koska se yksi viholliskauntletti oli ihan vitun perseestä. Jos saa kysyä, niin minkälainen peli tämä on? Tämähän on siis Yakuza-pelisarjan tekijöiltä, jotka devaa nykyään Yakuza-pelisarjaa. Ja tää on pääosin tämmönen seikkailu beat'em appi käytännössä. Seikkailu beat'em appi. Elikkä pääosin me vaan seikkaillaan täällä, mutta sitten kun me ei seikkailla, niin me käydään hakkaamassa porukkaa ympäripitäjiä. Mun kannattaa nostaa ehkä mä vaan ostan varaston täyteen. 2, 4, 6, 7 paikkaa vielä avoinna. Noin, no se menikin palikko tai tuo reppu täyteen. Joo, elikkä ihan siis tommonen tosiaan perus mähinä peli, missä tää on niinku perus japanilainen animemättö peli, missä seikkaillaan vähän missä sattuu. Seikkailu ja turpaavetoa, tää on
No ei, sanotaan niinku turpaaveto on niinku aika undersellingit. Meidän hahmomme osaa sellaisen aika tappavan hierontatekniikan, jonka tuloksena viholliset ovat niin... se menevät niin sekaisin, että räjähtävät kappaleiksi. Just tuo, että kun ei seikkailla, niin räjäytetään ihmisiä, mutta siis niin kun Hokuto Shinkeni on siitä jännä taistelutekniikka, että se tuhoaa sinut sekä sisältä että ulkoa käsin yhtä aikaa. Minulla on etuoikeus, väistäkää, tämä jono, minä menen ohi, heipa. Hyvä kun on muut vaan jonottaa, mä vaan kävelen kasuaalisti ohi. Oh well. Hän ei vielä tiedä, että Xana ei vielä tiedä, että hänen isänsä on elossa. Kerro minulle Xana, eikö hän ole täällä? Ai, hän on vielä uori, hän on kuollut. Kukaan ei ole mennyt ovesta. Entä jos hän meni ikkunasta? Me joudutaan menee nukkumaan, XD. Jokohan on täällä valmiina jossain kytiksellä, tai sitten hän odottaa iltaa. Hän tekee mitään, vaan myöstäkseen kaupunki. Summarun, ole valmiina tappelemaan saatanasti. Ole valmis vetämään mun vaijaa turpaan. Tästä pelistä kautta sarjasta on memejä. Joo, siis tämä peli perustuu tuohon just samannimiseen animesarjaan, eli Fist of the North Star. Elikkä Pohjan tähden nyrkky. Näin suomalaisittain. Mä sanon sitä Pohjan tähden nyrkky. Eikö se ole melkein kuin North Star, pohjoinen tähti? Ja Fist, niin pohjan tähden nyrkky. Niin tosiaan, niin me nyt sitten, perustuu saman nimiseen tosiaan sarjaan, mutta niin kuin tarina on vähän enemmän alkuperäinen tässä pelissä. Että tosiaan tarina keskittyy enemmän tämmöiseen kaupunkiin. Mutta tämä kuitenkin olla niin kuin täysin erillinen tarina siihen sarjan tarinaan verrattuna. Sittenkin sarjasta on niin monta iteraatiota. Aha. Siksi he rakensivat patsaan, koska se tyyppi kuoli. Nää on oikein Drunk A ja Drunk B. Nää on niinku, tää peli ei kehtaa, tai niinku vältä myöntää, tai niinku tämä peli kehtaa myöntää. Nää vittu on kännissä täällä. Ihmiset näyttää patsailta, ei oo uutta. Yritimme selvittää tää päitämme, se oli kuoleen puun lähellä. Noniin. Hän literaali oli silleen, vittu, mä en jaksa selvinpäin. Juu, mennäänkö kännään vielä? Noniin, voitais tehdä Sluikiplaceille pieni näyte, että miten harjoitetaan tätä Kenshiron kuuluisaa hierontatyyliä. Paitsit jostain... Noin, oikea kohta. Mä haluun tehdä tämmös. Hupsista! Avokämme möyhennys! Spooii! Mitäs sulle? Avokämmen möyhennys.
Ronin muuten yhden laittaa takaisin päälle, kun me katsottiin se traileri. Noin. Tuo nohtu laittaa. Ai. Aarekarttakin oltais löydetty ja ruokkaa. En lähde etsiä, koska mulla on tehtävä. I have a mission. Mission jerky. Onko kysyä, miten Ninnillä meni? Kyllähän sitä saa kysyä. Ninnillä menee ihan hyvin. Mä oon itse asiassa tässä parhaan, on vähän katellut. Mä etsisin sille pikkuilija tässä kaveria viimeinkin, kun mulla tuo taloustilannekin rupee olemaan sille ihan fine, että mä kyllä pystyisin kahta kissaa, kahdesta kissasta huolen pitämään ja näin, niin. On vähän katellut, että jos löytyisi semmoinen joku kisubiri, jolla olisi tarvetta kaverille, tarvetta uudelle kodille, niin voisin sitten ottaa kaveriksi Ninnille tänne. Hetkinen nyt. Täällä piti siis olla joku. Tuntuu, että täytyy varmaan täällä puhua jollekulle tai jotain. Ah. Vaikka sä tiedät. Haluan kysyä jotain. Oletko nähnyt miehen tuijottamassa? Ei. Nadai teki niin ennen vanhaan. Nadai tykkäsi tuosta vanhasta puusta. Jotain siinä puu silti seisoo, vaikka se on menettänyt kaikki lehtensä. Vähän sama kuin mietin Lord Nadaita. Jopa nyt hän elää meidän sydämissämme. Sitten kasino. Noni. Tää onkin näemme sitten tämä loppupää, niinku tämä tehtävä, että me vaellellaan vissiin ympärissä tätä kaupunkia. Sitten todetaan, että minun on varmaan parasta odottaa iltaan, että pääsen hänen, että saan hänet kiinni, ja sitten me mennään iltaan. No niin, otetaan turpasauna. Ja huomenta Arderionille. Mitäs Arderionille? Oletko kiinnostunut näkemään meidän hierontatuntejamme? Mä haluan nyt kehittää näitä mun hierontakykyjäni täällä kentällä. On se Kenshiro moniossaaja, kun se on kokki ja se on hieroja ja... Kuules nyt! Aha. Au, miksi mä menin sen taakse? Herran jumala. Nyt melkein kaikki HP:t meni tosta sillä. Mene tänne. No, hei. Hopla! Mitä se ois? Jaa! Ärsyttää, mulla oli jäätynyt pyörälukko eikä se avautunut vaikka kuinka riuhdoin, joutui tilaa taksi. Aaaaaa, toi ihan perseestä, kun lukko jäätyy pyörästä. Ei vittu, mä voin, I feel you man. Toi on melkein yhtä rasittavaa kuin se, että kun talvella jos lähtee pyöräilemään ja sulla on vaihteet jäätynyt, koska sä et saa sitä mihinkään lämpimään varastoon esimerkiksi yöksi. Tai no eihän se autoivaksi olisi sulla lämpimässä varastossa yön yli, se lukko. Tai pyörä, koska sitten kun taas menee ajamaan, niin siellä ne nesteet jäätyy, nesteet siellä vaihteistossa jäätyy taas ja sitten on pyörä ihan lukossa. No, mun piti tehdä... Hei! Okei, siellä halus pelaa Uno. Hei! Au. Okei, pelataan Uno. Noni. Oh wait, mä olin... mä en huomannut, mulla oli noin vähän HP:ta. Voi paska! Okei, hupsista. No, hopipahan tästä. Pelataan Uno. Noni, painetaan tuon ekaan painalluksen. Ah.
Mä haluun nyt tietää, miten tämä yksi tehtiin. Mä haluun oikeesti tehdä tän kunnolla. Tämä. Okei, no tehdään sitten nämä nää. Ois ollut tehdä Tommilla tappaa kaks. Jarketsken! Sige. Splurts. After I'm carrying too much. Tästä olisi varmaan syvennyt lähettää tuon briefcasein sinne, koska eihän mä sillä tehnyt varmaan yhtään mitään aikoihin. Kyllä mulla alusta lähtien mukana, ei mä tehty sille yhtään mitään. Ai. Täällä. No mulla meni kaikki rahat, ehkä mä menin vaan, mä rupeen palkkionmetsästäjäksi. No mikäs siinä, jos palkkionmetsästys kiehtoo ja haluu helppoa rahaa. Paljon mä tein, että palkkionmetsästys mitään helppoa rahaa on. Aha, Kensiru, miten voin auttaa? Kerro minulle kaikki, mitä tiedät Nadaista. Herra Nadai? Kuulin, että Nadai oli se, joka perusti kasinon. Aa, ja olet tulleet hakemaan vastauksia. En tiedä paljon Lord Nadaista, herra Nadaista. Voit kysyä tuolta herrasmieheltä tuolla. Miksi hän? Hän oli se, joka rakenti tämän paikan Nadain käskystä. Aivan. Aivan. Täällä pohjan tähden alla. Taivas täyttyy murhamalla. Mä elämälle nauran, sillä olenhan Kensirop. Luin kyllä Nadaista. Hän pyysi tämän paikan rakentamisen. Tavallaan. Oli oikeastaan aika, kun me rakensimme sen, ja hän halusi antaa toiklaisille jonkunlaisen paikan rennoutua. Miksi kasino? No katsopatte ennen sodaa, olin ennen tuota dealerin kasinolla kotimutkun seudulla, niin Randai halusi, että ihmisillä on töitä ennen tota, että taitivat samalta maasta työtä. Ihmiset tekevät parempaa tunnia, kun tekevät jotain, mistä pitävät. Herra Nadai tajusi sen ja kunnioitti sitä, joten halusin kasinon, ja herra Nadai antoi tänne vartiomiehensä kaiken aikaa. Enkä hän tätä oli heikkous ukkamelelle. En olisi uskonut tällaisista kovapää ukkelista. Oletko nähnyt ketään, joka näyttäisi Nadalta? Minä väitän itse, että minä jankunnan itselleni, että hän on kuollut, mutta... Olet nähnyt hänet? Ennen minä olin savupipukujalla. Minun päälleni jokipuni hyökkäsi kusipäitä. Mutta niiden ukkeli tuli meidän välimme ja hän teki jotain mitään. Nähnyt ja kaikki kuolivat. Nähtikö hän Nadaina? Hän piti kaapua, joten en nähnyt koko paljon hänestä, mutta hänen tuota rakenteensa ja kuinka hän liikui. No Nadai on kuollut, mutta voisi väittää, että se on hän. Hän katseli vain kusipäitä niin kuin ennen vanhaan. Savupipukuja? Kyllä. Enkä te ei ole enää tiellä, mutta jos varsinkin jos hän pitää matella profiilia, mutta enkä hän on siellä. Kiitoksia. Pohjan tähden kasino. Maksat joko rahalla tai hengellä. Ja se on aika kova. Yritän vähän kantaa tänään se varastoon, mutta taitaa olla tämän vuoden pyöräilty. Niin, no jos lukko on jäässä. Mutta mähän liiku ympäri vuoden pyörällä. Nythän mun on paljon helpompaa liikkuu ympäri vuoden pyörällä, kun mulla on niin lyhyt työmatka. Vielä toistaiseksi, niin mulla on oikeastaan ottaa vaan lähinnä talvirenkaiden vaihto, kun tullaan ensimmäiset kunnon lumet. Että talvirenkaat pitää vaihtaa pyörää. Rasismi on vahva reportti. Mikä? Mä vaan tuppasin tyyppiä, ei se ole rasistista tai mitään. He's not racist, you are racist. People are ignorant. Ette vaan tajua. Ei, se on tyhmä. You're ignorant. Miten kauks ne tullu mun perään, herran jumala? Aha, ne luovut, hyvä. Mummeli. Jotto. Yeah, alright, I'm looking sure.
Aivan, en unohda miestä, joka pelasti elämän, niin se mennä silti unohtaa. Älä huoli. Minä vaan, minun ikäni saa minut kiinni. Okei. Niin joo, mun pitää tälle lyhentää velkoja tälle eukolle, kun mä rikkoin sen vaasi. Tää oli joku DLC-huoro. Aha. Kana! Mikä vituu kana? Siis literally minun... Tänne on ilmeisesti... Mitä? What the fuck? What? Mitä? Mitä? Mitä vittua nyt? Well, that was a scene. Niin, se näyttää Nadailta. Mhm. Romukauppa. Seuraava pysäkki. You're being ignorant. Let's play. Ignorant. No, that's ignorant. Juokse villi Kenshiro. Juokse sinä hero. Juokse. Juokse. How long? Kana, jonka nimi on Nugetti. Mitä absoluuttista ihmettä. Akku oli perti aika hyvä kysymys. Mä shoppailla! Mun perässä juoksee hemmetti rikollisia, niinku vitsi tyyppiä, jotka haluaa haastaa riitin. Mä haluun vaan käydä kaupassa. Adai. Näit hänet. Eilen auringonlaskun aikaan. Jaha. Isä opetti, miten avataan manuaalisesti. Joo. Mhm. Taitaa olla seuraava vaihe se, että me niinku musta tuntuu, että nyt seuraavaksi tulee se. Minun täytyy nyt mennä odottamaan iltaan. 3, 2, 1. Aha, ei mennäkään vielä sänkyyn. Ei mennä vielä vepäämään niinku yöhön saakka tai iltaan. Vaan nyt mennään puhumaan vielä kuningattarelle. Hei! Saatana! Ei saa koulukiusata! Son of a bitch! Aap! Puistus! Se ei mennyt niin nätisti kuin mä olisin halunnut, mutta... Oh well. Keksejä! Minä sain tuoreita siksejä isoäitini reseptillä. Siinäpä vasta kokkei. Kohti otsoni. No sä mut portais kiinni. Miks mun pitää kävellä nää portaat? Kenshiro ei voi juosta portaissa. Antaa hyvä esimerkki, ei siinä mitään. Ai saatana. Otetaas kyrr. No, sehän lensi vaan yhdellä.
Aha. Jyrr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 
onkin 11 leveliä mua korkeamman, ilman koska nää on niin jytkyi nää jätkät. Holy shit! Samalla hetkellä pimenee ruutu. Holy shit! Sama. Treasure! Look! Treasure map! Gabe, look! Disneyland! Olis kiva joskus käydä Disneylandissa, mä just niitä miettii. Ehkä sitten joskus, kun mulla on mahdollisesti omia muksuja ja... Jos mä tuun ikinä lisääntymään ja sitten on semmonen hyvin toimeentuleva ukkeli, niin ehkä sitten. Ja sitten mä vien mun lapset Disneylandiin. Mä pääsin kokemaan itekin sen taajan. Se oli kyllä niinku se on ollut henkilökohtaisesti, kyllä mulla on jo ihan lapsesta asti unelma, että mä pääsisin käymään Disneylandissa. Aina kun VHS:ltä kateltiin Disney-leffoja, niin niissä tuli about lähes jokaisessa oli toi Disneylandin niinku mainos ja mä olin ihan se, että niinku että olisi kiva päästä joskus tonne. Noni. Seuraava tehtävä. Menen nukkumaan. Mut niin. Ehkä joskus mä pääsen vielä Disneylandiin. Onko laitettu, että jos kävis vaikka siellä Japanissa, niin siellähän on Disneylandi kans. Tästä toisaalta pitäisi opiskella kieltä vähän enemmän, jos Japaniin meinaa lähteä. Itse asiassa eilen puhuin yhden työkaverin kanssa töissä, että eilen hirveästi tästä. Että tai niinku puhuin jonkun verran tosta, että puhuin, että nyt on vasta ruvennut pikkuhiljaa herää siihen, että mun pitäisi käydä ehkä uusimassa passia ja ruveta miettimään, niin kun rupesin käymään enemmän matkoilla, koska mä oon ollut tähän mennessä tosi huono ulkomaanreissaan. Mielähän opiskelu ihmeellisen maahan, hyvää ja striimi- ja päivänjatkoa kaikille. Ei mitään, Ahderioni, niin kiva kun kävit. Ja toivottavasti oma päiväsi on myös mukava. Mutta niin, siis palatakseni tähän aiheeseen, että mä en ole tosiaan nuorempana käynyt matkustaa ulkomaille. Se oli ehkä sitä, että kun mä sain vähän huonoja kokemuksia siitä, kun se oli aina kun me mentiin, niin me mentiin just semmoisiin paikkoihin, mistä mä en paljon välittänyt, eli lämpimiin lomakohteisiin. Aha, tervetuloa Kenshiro. Sano adjutantti. Okei. Okay. Joo, elikkä nyt... I still have things to do. Noniin. Nyt tulee tää, että mä tallennan ja sitten mä lähden eteenpäin. Huomenta Lateelle ja terveks silt sulle. Niin. Nyt että aina kun me ollaan porukoiden kanssa käyty reissussa, niin me ollaan käyty aina lämpimissä lomakahtoissa. Mä oon käynyt Turkissa ja mä oon käynyt Tunisiassa ja tämmösissä. Tunisiassa mulla oli meininki muun muassa sellainen, että kun me käytiin silloin kun minun ja äiti ja sisko lähti rannalle, niin mä jäin hotellihuoneen kylpyammaseen, koska mä pidin siitä paljon enemmän. Ja Turkissakin mä ennemmin nukuin hotellihuoneessa. Kun me oltiin Turkissa reissussa, niin mä nukuin enemmän hotellihuoneessa, kun olin siellä niinku ulkona paahteessa. Niin. Oli vähän semmonen ikävä, niinku tullut semmosia ikäviä kokemuksia, että ei kyllä niinku haluais lähteä enää niinku. Et varmaan NS eteläisin paikka, mihin minä haluaisin lähteä, niin just joku, sanotaan niinku, kun katsotaan päivän tasaajasta, niin just joku Japani tai Italia. Ja nekin olisi enemmän semmoinen, että mä kävisin enemmänkin kulttuurimatkoilla tai vastaavaa. Mut perus 40 tuntia viikossa perseruvella duunaavalla työllä, niin sellainen viikon all inclusive rantaloma aina namia. Rinksut altaan reunalla ja pienessä kännissä koko ajan. No joo, kyllä mä muistan, kun yhdenkin kerran Tunisiassa meillä oli all inclusive ja mulla oli jo silloin ikääkin, niin kyllähän mäkin silloin, niin kun mä altaalle kautta rannalle menin, tai kun altaalle meninkin, niin kyllä mä sitten aina kittasin vähän olutta siinä.
En olin jo nuorena helposti alkoholisoituva lollo. Yuria-sama o koroshi ni kita no desu ne. Sekai o suku ni wa kore shika hohou ga nai no da. Tytär edes kysyi, että isä, miksi esitit kuollutta vaan suoraan, niin kuin, tai sä menet niin tapaa Juria, selvä. Niin no siis tota. Niin, mitäkö mielessä? Et sä läär. Ainoa tapa oppia sinusta huolta. Miksi? Sanojen aikana ohi. Tarkoitukseni on selvä. Viimeinkin. Palaan täyttämään minun velvollisuuteni. Käytiin isän kanssa vuoden alussa. Kanarialla oli just tollanen reissu, joka oltiin Altarenald Rikkien kautta ja kiertämässä kaupan paikallisia kuppiloita. Jos mä lähtisin tosiaan ulkomaille, niin kyllä mulla tulisi ihan semmoinen, että mä lähtisin etsimään just jotain. Kiertelisin kuppiloita, baareja. Sanotaan Ranskankin, jos lähden, niin lähtisin viinitilalle ensimmäisenä. Tai etsimään katsekaamaan paikallisia viinitiloja ja sitten Saksaan voisi lähteä Oktoberfestien aikaa oluita maistelemaan ja tälleen. Ja sit just, että jos lähtee Italiaan kautta Roomaankin, niin sielläkin mä vaan kävisin jossain kuppiloissa koko ajan ravaamassa ja näin. Pien pöhnä koko aika päällä, mutta silleen, että löysi takas hotellin. No se on hyvä, jos on semmonen pöhnä, että löytää sen tämän hotellille takas. Et ehkä mä oon ennemmin itse semmonen kulttuuriukkeli, että mä ennemmin niinku haluaisin tehdä semmoista vähän niinku kahvila/kulttuurimatkaa. Kävis tuu tsekkaamassa paikkaa. Ja Britanniaankin niin olisi ihan mahtava päästä niinku käymään niinku paikallisia pubeja tsekkaa. Ja sit vaikka Skotlantiinkin vähän tsekkaamaan niinku paikallisia ruokia ja keittiöitä ja näin. Niin, tässä on tosiaan tää juttu, että Kenshiron tyttöystävä makaa nyt sellaisessa kapselissa. Ja jos hän nousee siitä kapselista, niin se on yhtä kuin Lolo Laukaisen ohjukset. Elikkä tuolla Sphere Cityssä on vaan vittuna noita tollasia saatanan maailman viimeiset ydinohjukset, jotka laukaistaan heti kun sieltä henkilö nousee. Ai me ruvetaan fightaa heti tän kanssa. Me ruvetaan fightaa Nadaita vastaan niinku tässä, selvä. Vai onks tää vaan utskenee fightti? Ei, tää on ihan oikee fightti. Nadai, Founder of Eden! Mä oon jo kerran haastanut tän, mut mua pelottaa, että mitä muuta tää keksii nyt mun päämenoks. Se on vain 12 leveliä minua korkeampi, tämä on vallan mukavaa. Lyö minua. Aha. Se ei toiminut niinku piti. Aha. Ai mä unohdin ton. Aha. Ai niin tota ei voi dodgea, perkele. No.
Wow! Not fair! Aha. Vittu mä unohdan. Toi jalka on perseestä. Mitäs tää tekee? Greatly recovers health. Ok. Au. Animo, no niin toi on unblockable. Aha. Noi. Aha, no niin. Mä olin just painamassa pausea, että hei, voisin hiilata, niin sitten tää tappaa. Ui vittu. Mä kyllä todellakaan kiinnostais lähteä grindaamaan vaan, että mä pääsen tää joskus läpi. Mut hyvä musiikki tästä taas vittu. Oikeesti tämmönen bossimusiikki jopa. Dyn, dyn, dyn. I won't hold back. No. Mä huomasin, I noticed. Au. Noin. Ai vittu, tuo kun vois vaan ehtii väistää. Ai vittu. Ennen kuin se sun lokkaa mut johonkin bullshit combo. Aha. Joo, kiva. Yksi kompo vetää multa yli puolet mun elkoista. Aha. Noin. Au. Noin. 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 Mada. Joo, Phoenixille tervehdys sille chatin puolelle. Tulee tää hämähäkin. Mitä vittua, en oo todellakaan ollut tossa. Ah vittu, mä vihaan tota saatana sähköperse hässäkkää. Aha, selvä. Mä saatoin just kusta. Se lyö mua justi. Niin vihaan tota bossia. Mä vihaan tätä Nadaita just tän takia, kun sillä on toi tommonen vitun vammanen tapa, että se niinku dotkee. Vaihtaa niinku suuntaa kesken kaiken. Noin.
Aha, kun tulee välivaihe. What? Iskee omalla sähkösydellä jotain omia painepisteitä. What the fuck? Sit tulee literally demoni. Musta tuntuu, että se kaikki iskut jotain unblockableja kuitenkin. Mihin se? What the fuck? Mihin asti se dot? Well, that's a long dodge. Se dotkes ihan vitu kauas. Aha. Väität sä just nyt, et mä en voi koskea siihen. Voinpas koske, mitä hittoa. Se on vaan power boosti, minkä se sai. No niin, hyvä. Aha. No se vetäis vaan multa mittaria pois. Teinpäs tästä tämmösen. Au. Aha. Noi. Autat sitten. Au. Ei, mä vihaan tota hitun tallontaa. Aha. Toi on niin vitun perseestä! Kun se vaihtaa kesken kaiken sitä... Kesken kompon pystyy vaan vaihtaa suuntaa mihin se hyökkää, nyt on typerää. Noin. Tactical moonwalking. I guess that's that. Aha, no niin, totkesin suoraan sit siihen. Hyi vittu, se käy muuten lähellä, että mä kuollu. Vittu, kun sitä ei voi väistää! Se voi, kun se voi vaan kesken kaiken tehdä. Noin, saatanaa. Au. Mulla loppuu hiili ite, mitähän se paskimmassa tapauksessa tässä, tää ei edes vielä pääty tähän tää fightti. Aha. No niin, ja mä suoraan kävelen tohon, selvä. Noin. Au. Noin. Nopeasti hiilaan. Okei. Okay. Joku viimeinen face näemmä. Hopla! Super Mario! Aha. Oh!
nätti. Vähän kipinöi. Sait minulta vain yhden sarven. Tulee joku eeppinen. Ei mennyt, ei käytä tota sarvea, ok. Musta tuntuu, että me tehdään joku eeppinen paita pois -moodi. Jaa, se oli siinä. Okei, selvä. Me vaihdettiin se tosta, jiitattiin se tosta yli ja se jää. Se oli silleen, ei vittu, mä en jaksa. Jekko literal on Kenshin, kun mä jiit! Vittuun Kenshin. Kenshin on niin kova jätkä, että se tarvii vaan jiitata tommonen itteensä kokoinen muskelikasa ja se voittaa vain. Olen ainoa, joka voi sun sammuttaa. Sofia Stivo. Kauhean mähinä sen takia, että pääsee kerran heittämään vihuna. Tää niin vitusti. Isä! Mitä sinä teet? Vitu jätkä te. Mä en pääse yli tosta, että se vaan jiittaa täysin ton vitun jä... Niinku... Jiittas vaan ton Nadine. Ja vaitti päättyy siihen. Siis niinku koko vaitti hirveitä kädenvääntöjä ja paskamyrskyjä. Nadai, sit riittää vaan se jiittaa kerran selälleen. No niin, tässä nähdään. Tää on tää todellinen pahis ylläripylläri. No niin, hienoa. Olipa antiklimaatti. Siis joo, mäkin kyllä nyt sanoin, että oli antiklimaattinen fightti kyllä. Aha. What? Jaggeri, mitä helvettiä? Onks säkin petturi? What? Tätäni muikkeli ja Jaggeri! What is going on right now? Yurishite kure, kisama. Kore ga ore no iya. Ore tachi no hontou no mokuteki da. Yaki on ollut vittu in cahoots alusta. Mitä? Kotlanda Jaggeri. Mitä vittua tapahtuu? Boku no nakama tte koto sa. Fukushuu o hatasu tame, kyou made te o kunde Nadai o sagashite tan da yo. Fukushuu? What the fuck? Bokura wa zettai ni Nadai ga ikite iru to shinji. Miksi? Boku wa Eden no soto no joufou o saguru tame, kyou gun ni. Jaggeri wa Eden ni haitte kuru mono tachi o miharu tame, eihei taichou ni. Soshite Raira wa Eden no taishuu tachi o kanshi suru tame, Night Club no shihai nin ni natta no sa. Subete wa chichue o sagasu tame. Kenshiro. Ja takia alkeanime vaikka näyttää siltä, että ne on niin itseään täynnä, koska ne, niistä täytyy tehdä semmosia itseään täynnä olevia kusipäitä, että ne on helpompi kaataa. Niihin syntyy se semmonen vihasuhde, että ne haluan vittu tuon pään lautaselleni tänään. Jaggeri to Koroseimu de tatakatta ano hi, Nadai ga boku no buka ni hanatta. Oi, pillo. Nadai wa kyou nano da to. Tää nyt oli tiedossa aikoja sitten. Anta o sagasu tame ni chuusei o chikatta kyou ga, masaka anta honnin datta nante. Hyvä pahis, kun sillä kesti niin kauan tajuta, että
Kyoho ja Nadai ovat sama henkilö. Jep. Helpompi vihata, kun tekee pahiksesta niin itseään täynnä oleva. Vei! Rajas boy! Nyt joku vittu klippaa, meidän pitää saada Rajaskelille klippi. Rajaskelilla on poika! Rajaskelilla on poika! Ai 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 ai! I'm son of Raya, first captain of the watch! Nyt on pakko ottaa screenshotti. Vittu iso on plot twist of the century. Nyt on pakko. Mä otin screenshotin tosta tolla resetralla. Mä laitan ton samaan tien jalle. Missä Rajaskeli? Sitten laitetaan tonne meemeilyt. Ja laitetaan tänne. En tiedä. On poika Fist. Anteeksi, mä oon vähän muuallekin. Ai ai ai. Peliä, mä rauhoitun tän kutskenen aikana lisää. Eli tuu jotain uutta. Kohta ne vittu sanoo, että täällä on Abromani tai jotain. Minä olin Abron isä. Ai ai ai. Semmonen. Semmonen yllätys. Ja pisti, että onpas hän kasvanut. Isäskel. Dadiskel siellä. Ai, ai, ai. Hyvä vitsi. Okei, nyt tähän surulliseen backstoryin. Olen nöhässä kuin poika. Mieti jos tuli. Aivan sen takia Nadai
Aivan sen takia Nadai vei ton vaimonsa sinne ja sitten mukaan tappoi sen, koska tota Jagren Fai raja ampui Nadain vaimon. Jolloin Nadain piti tää on aika synkkä tulevaisuus, että Nadain rajasta tulee riko mies, joka tappaa tota kaupungin johtajan vaimon ja sitten tota hän joutuu kuolemaan sen takia. No. 私を殺したいというのならそれでいい。だがこの町と貴様は助けてやってほしい。頼む。 Huhhuh. Raja on Raja otti Nadain vaimon vangiksi. No niin, pretty much yeah. Okei, aika charring, että ne vaihto tohon ton kutskenen ajaks in-game enkinen. Ne ei voinut tätä animoida niinku pre-rendattuna koko homma. Trini ei, ei ole vastuussa tästä. Ei se pysty. Kato nyt. Ei pysty. I'm telling you. He can't do it. Aa, mä tiesin, Jagrella on sydän. Älä vaan sano nyt se. Eikö siinä tapauksessa ollut helpompi, että Jagre olisi pitänyt haulikkoa Nadaissa, että se Jagre olisi ottanut Nadain vangiksi ja sitten tuo Lyra olisi ottanut tämän Xanan vangiksi, niin sitten ne olisi voinut jopa tappaa Kristiin. Ei olisi ollut kyllä edes sydämme, mutta internal bleeding anyways. Wow! No! Patang muija! Sitä osuu sydämeen, se kuolee. Ei! Patang muikkeli is dead! She's gonna died! Suoraan tissiin. En halunnut kostaa. Noniin, ylläri-pylläri. En halua kostaa, halun valtaa, XD. Olla kognitu keikaku. Huhhuh. Kyporki! Hupsis, minä vahingossa räjäytin kehoni viime sodassa. Koska Meito Kieiken on sähkö hyödyntää ihmiskehon tai niinku kehittää sähkövoimia XD ja niinku hyödyntää sähköä. Niin tämä kyporkikusipää nyt olisi niinku tota potentiaalisesti erittäin kusessa häntä vastaan. Niin no pyssy on rautaa, niin se johtaa sähkö. Ai vitun homo perse. Sinne meni. Kun eilisen uutiset. No niin, Nadai. Nyt nappat sen aseen, ammut tuota mulkkoja päähän ja piirilevyy 10 kertaa. No melkein sama. Tarra pyssyy, johtaa sähköä siitä koko krepoan läpi.
Moi pitää mennä. Tää on aika pretty much yes. Hätäpuolustuskeino. Paina nappulaa. ミサイルが発射されても外の世界は無事だということだな。eikö se meinaa, että sinne jäätäs vähän niinku lukkojen taa. わかっている. Spakuki tuli. Hei, hei Spaku, mitä tekee Spaku? Minun täytyy puhua minun tytylleni, vaikka se olisikin hyvästi. Nyt sitten mennään niinku oikeaan Final Fightiin vissiin. Viimeinen alue avautuu. Latte on töissä. Eli neppaile kasseja. Spakun työ sisältää hyvin paljon kassien neppailua. Taskupiljardia. No nyt on kyllä semmonen final niinku viimeisen alueen musiikki. Vai onks tää niinku final boss musiikki suoraan vaan? Ei tää, joo. Moi kaikki! Mitä teille kuuluu? Haluatteko te turpasaunan? Koska sellaista te saatte. Suotuja moodi aktivoitu! Noniin. Sitten tehdään Super Mario Galaxy isku. Super Mario Galaxy Attack. Wow. Au. Sinä! Kolmetoista vei jonnet vastaa Jem. Joo, tää on niinku mä... Tämä on minä... mä tiedän tästä... No siis mä oon ihan hirveen huuto, mutta... Tämä on minä Tupekonissa. Tämä olen minä Tupekonissa. Tää on mun meet and greeti. Ensi vuonna mulla ei oo meet... Ensi vuonna mä en oo tervetullut Tupekoni ja mulla ei oo meet and greeti. JM'n meet and greeti olikin sinä vuonna... Se oli se... Kun Game of Thronesissa on... Mikä tää on? Oli se Red Wedding, niin mulla on sitten Red Meat and Greetti. Pelattiin vähän Uunoa sen kanssa. Yhden katsojan kanssa me pelattiin vähän Uunoa. Mä pelasin kääntökorille ja voitin instana. Jaha. Nytkö tulee joku eeppinen, niin me niinku heitellään vihollisia tosta läpi. Se niinku ties, että se nostaa seinät. Se oli... mulla on niin semmonen fiilis, että tossa oli selkeästi semmonen what does this button do? Enemmän. Meininki vitun, what does this button do? Erikseen pitää painaa X, että hyppää alas, ei tuu automaattisesti go down. Tai niinku, että automaattista animaatiota pitäis hypätä. Vaan pitää painaa X, että hyppäät alas. Täällä tulee vihui, eiks vaan? Täällä tulee vihui, eiks vaan? Noniin, sieltähän tuleekin.
Ei oo on yksi jouskari äijä. Pelataks Unoa? Aha. No, helvetti nyt. Ampukaa nyt joku. Sinä! Pelataanko Uno? No. No, hei. Itse asiassa tehdään tämmönen. Au. Ehkä mä hiilaan tässä välissä, kun tulee vahinkoja. Mitä sä haluut? Kirvestä. Okei, okay, kirvespää. Kukunghaa. Mitäs sulle tehdä? Bonkrasaa! Äiti! Onkohan tässä se, että jos mä saan levelit, niin mä... Tseijamottaa nimmareita kuin nuolia otsaa. Hupsista! Vahingo saa noin nimmarin päähän. Mistä täältä löytyy? Tuo ei auta mua yhtään. Mä veikkaan, että enemmän mä hyödyn tästä kykypuusta, kun mulla on täällä näitä healthy-upgradeja. Hetkinen, mitäs täällä muuten oli muita nää? Less likely to flinch when in burst mode, ok, se olisi ihan kätevä. Toi olisi ihan pirun hyvä, jos saisi body-orbeja jostain vielä. Mutta ei taida olla enää mahdollista tässä vaiheessa videopeliä. Joo. Otetaan taas vähän HP:tä. Tää on literaali. Siis mä tykkään tästä nyt, että se oikeesti, tää on ihan oikeesti bossi, final boss musiikkia, tai siis niinku viimeinen stretchi tulossa. Candid Rations, paljonkohan siitä saa helkkoa. Eikö mä olis Hell and Severed Star Case, mä ehkä käytän vaan ton. Vähän huonosti tota ruokatavaraa, mutta vähän kun mun piti tehdä näin. Noin. Ehkä mulla on nyt, kun pitää tietää, että on viimeisiä fightteja, niin täällä on varmaan hyvä käyttää tuo... Ahaa, mitäs helvettiä sä potkaset mua naamalle. Ei oo kivaa tommonen. No. Jaha. Otetaan tuo ennemmin noin. Mä yritän näistä saada vähän tota... Yritän saada näistä sitä kuuluisaa HP:tä, kun näistä voi tulla HP:täkin näistä kavereista kuitenkin. Kiipeä! No, toi oli kyllä enemmänkin vaan hyppääminen. Hirves! Jaha.
Okei. Okei. Super Mario isku. Super Mario! Galaxy! Otahan siitä läski. Hei! Käytäkää! Mulla on vähän painavaa sanottavaa. Voinko mä ottaa tän mukaan? Ei, mä joudun jättää Hildebun taakseni. Ah, tonne ei pääse, selvä. Parikymmentä minuuttia ylämäkeä juoksumatolla tekee kyllä kutaa jalkalihakselle. Mennäänpä myös aikakin nopsaa, kun katsoo animea samalla. Oliko väärä, vai lukiko siinä Master Assassination, kun sä vedit sitä tyyppiä pataa? Joo, tää on käytännössä tähän, siis Hokuto Shinken on tappo, niinku salamurhatyyli. Mä tiedän, se on hyvin vaikeeta uskoa, kun miettiä, että toi on niinku tommosta niinku noinkin flashia tää meininki. Mikä juttu tää on, kun vihut low hope, tippuu low hope, niin niitä häviää paijat päältä. Se on semmonen niinku last ditch effort saada voimaa. Hei, ampustko uudestaan, niin mä voisin pelata Uno. Mä haluan pelaa Uno. Ui saatana. Ammun nyt! Uno on kiva peli, kattokaa nyt. Se on näin kiva video. Näin kiva korttipeli. Ja pelaa kääntökortti, niin sä voitat automaattisesti. Vähän tässä kiertelee ne kahdetta. Sinä. Hei, piirileikkiä! Piiri, pieni pyyri, lapset siinä pyyri! Ja yksi vielä räjähtää. Aha. Mä haluun... Sulla on dynamiittia, niin mä räjäytän sut. Ristiin naulitse! Noin. Hitto. No. Mitä? Pyydät saa anteeksi, kun sulla on tämmönen vitumainen kirves. Mä en hakkaa sut saa tämän. Siitä. Koettakaa chatti ymmärtää. Overjonneilla ei oo mitään. Overjonneet ei halua nähdä mitään muuta kuin Overwatchia. Annetaan hänelle nyt sen verran anteeksi, että hän on hän ei ole ehkä sieltä sieltä penaalin... hän ei ole niitä penaalin terävimpiä kyniä, täytyy ymmärtää. Tässä tilanteessa on hyvä vain ymmärtää. Minulla on iso mies, minulla on muna! Minulla on iso muna! Ylikompensoitko sä vähän sitä, että sulla ei oo ehkä tota... Au. Tuosta vähän avokämmen möyhennystä. Au. En ehtinyt painaa tota toista, niin meni vituiksi. Super Mario Attack! Super Mario Galaxy! Äiti vielä 5 minuuttia! Anime Reino vaan riehuu, no tää. Mut hei, late. Late. Jos on pakko myöntää, onhan tää aika vitun viihdyttävää. Koska kuka nyt ei nauttisi tällaisesta silmittömästä väkivallasta? Mitä, onko se mukaan yhteiskunnallisesti niinku, että sitä ei voi hyväksyä?
En ehkä itse pelas, mut kyllä tätä kahtoo. No niin. Ajattelee nuo rivivihollista OP jonneen, no ei. Ei kun mehän just puhuttiin, tää viimeinen segmentti on meikäläinen Tupekonissa. Mä oon ensi vuoden Tupekonissa. Tää on mun ensi vuoden Tupekoni. Miten kriittein ne kaikki ne. Mä en jaksa nyt pelaa Uno, niin mä tapaan sut saman tien. Ja nyt sitten Tupekonin porukka näkee tän, kun näkee tän ja sanoo... No mikä se oli se juttu oikeesti jossain vaiheessa tuli, että joku oliko se joku tubettaja oli tehnyt läpäällä semmosen niinku, että mitä hän tekee Tupekonissa, että hän niinku mukamassa ampuu porukkaa. Ja sitten jotkut oli oikeesti vetänyt siitä herneen enää, että mennä sinne pyssyheilua Tupekoni. Niin kuin, ja sitten niin kuin minäkin just, että no et sä nyt, en mä nyt jumalata oikeesti menis Tupekoniin vaan harjoittamaan salaista taistelutekniikkaa, jolla räjäyttää ihmisen kroppa sisältä käsi. Mut mä hoitelen nyt vaikka tämmösellä jauhelihamöyhennyksellä. Mitä animepeleihin tulee, niin pelasin jotain Mobile Suit Gundam peliä. Okei, niitäkin on vissi aika monta niitä Mobile Suitteja. Lettu! Moi Lettu! Mitä Letulle kuuluu? Ootko paistanut lettuja? Eiku mitä? Onks tää Tupekon simulaattori? Joo, me tässä just kehitettiin tää vähän aikaa sitten. Tää on viimeinen alue ja tää on kuin mikäkin Tupekonin simulaattori. Hei, piirileikki! Piiri, pieni pyöri, lapset sinä hyöri ja lanna sinä vittuu. Sotalukko. Se oli sotalukko, joka teki sen vissiin sen vitsi, että muka tappo menee vaan räiskimään Tupekoniin tuliluikulla. Ei Uno. No you. An animal! And stay down! Ah, taas tulee vasara jonne. Ei, tää on vaan muuten iso kokoinen kypäränaama. Soutujen voima activated! Sä oot semmonen, mihin vois iskee vähän täysin. Ja suhunkin voitais tehdä Super Mario kerätaalle. Liekki heitin jätkä! Ei saatana! Aha, ei ehtinyt. Au. Oh! It works! It just fucking works! It just fucking works! Ei vittu. Tää on vitun persestä kyllä tällä hetkellä tää meininki nyt. Au! Mulla ei oo Ai vittu! Okei, Tuo. Ai vittu! Perkele! Kun mulla ei oo... Vittu, tää on persästä kyllä nyt tässä vaiheessa, kun mulla ei oo oikeesti HP itse mitään yhtään. Mulle tuli viesti tiistaina, että Medieval on lähetetty. Mä sain eilen VPD:ltä tuli viesti, että ne lähetti ton mun Medieval-kopio. Et varmaan tänään tai huomenna on tullut postissa ja mä pääsen sitten huomenna striimaamaan sitä illasta, kun pääsee tosiaan sitten viikonlopunkin viettoon, niin mä varmaan aloittelen sitten perjantaita vähän Medieval-striimillä.
Niin joo, mulla on tämäkin. Tämä on vitu hyvä crowd control hyökkäys tää vitu, että mä painan kolmia pohjassa tyypin lähellä. Miksi mä en muista tätä? Joo, mullahan on siis juttu se, että mähän en oo pelannut alkuperäistä Medievilia, niin toi on niinku se, mä oon kuitenkin kattonut sitä ja mua kiinnostaa se kuitenkin sen verran, että mä tota todennäköisesti tuun sen justi, että mä haluun mä hommasin ton remasterin, koska mä oon aina halunnut pelata Medievilia, että ei oo vaan tullut niinku ei oo tullu niinku väännettyä sitä sitten niinku, tai ei oo tullu hommattua alkuperäistä mistään, niin ajattelin sitten, että nyt hommaan ton remasterin, kun se vaikuttaa tosi lupaavalta. Tää aloitan tosiaan sitten huomenna. Mä nyt toivoisin, että mä saan tän tänään lävitte tämän peliin, niin ois sitten tota Medievili huomenna pelattavissa. Oh fuck, voi vitun heimeikkeri. Pääs tuo. Mulla on vähän sulle painavaa asiaa. Joo, unskippable. Huomenna voisi ostaa kaljan ja pelata TPD, jos Medieval ei tuu. No niin, mä menisin huomenna, kun mä pääsen töistä, mä käyn ostaa. Mä lähden töistä, niin mä sanon, mä oon silleen, vaihan siviilit töissä ja sanon, että hei, mä maksan nyt pizzan. Mä tuun hakee sen, kun mä käyn kaupassa. Mä käyn ostaa vissyä, mä käyn ostaa kaljaa, mä käyn ostaa mässyä viikonlopuksi, kun mä oon viikonlopun vapaalla. Kun mulla on muun muassa Open Divisionin pelit viikonloppuna, niin mä sain viikonlopun vapaaksi niiden myötä. Ja tätä, mulla on, että mä käyn hakemassa tuolta, mä käyn tekemässä vähän, tai niinku, että tehkää mulle, mä tilaan tämmösen pizzan, mä käyn kaupassa, mä tuun hakee sen sitten, kun mä tuun tästä kautta, kun mä käyn tossa kaupassa. Ja sit mä niinku, on niin hyödyllistä, kun on just tolleen pizzeriassa töissä, niin voi olla vaan silleen, että hei, että töistä lähtiessä, että hei, tehkääpäs mulle pizza, että mä maksan sen kyllä. Ja kun just kun tota, meillä saa vaan vähän henkilökunta-alennusta pizzasta, meillä ei saa niinku tota... Haluisko se ampua mua se yks? Haluisko mua ampua tää? Miks sä? Ammu mua! Mä haluun pelaa Unoa. Nyt, kiitos. Niin ei pelata PT, jos tänään tulee, niin ei siivoa. Minkä takia pitää siivota? Jos asuu yksikseen, niin sillä on väli, että milloin sä siivot. Voi jumala. Ai mä käyn, toi meni nyt sitten. Voi vittu, no tehdään sitten näin. Mä pitän näitä tökkiä tällä peruslyönnillä sen takia, että mä haluan vaan katsoa, että kun nähän voi puottaa HP:ta kanssa. Nyt mä vaan menetin turhaan ton mun talismaan, niin mä joudun nytten niinku selviämään ilman sitä. Paljon se maksaa? Mä joudun käytännössä maksaa pizzapohjan hinnan, eli kun sanotaan, että kun tuolla minun työpaikalla maksaa toi niinku, sanotaan, että jos sä otat niinku oma valintaisen pizzan, niin se pohjahan on 7,90. Niin mä joudun sen periaatteessa maksamaan. Sen pizzapohjan hinnan, eli 7,90. Mä saan täytteet tavallaan ilmatteeksi siihen valita 4 enintään, muistaakseni. Et sen verran tavallaan saan alennusta, että mä maksan vaan sen pizzapohjan hinnan. Mä voin tilata minkä tahansa 4 täytteen pizzan kuitenkin. Ei ookaan, mutta naispuolinen vieras illasta. Latella on vähän äkköni! Akköni! Latella on naisakköni. Hienoo late. Kyllä siinä tapauksessa kyllä kannattaa siivotakin. Jos minulle on mitään opetettu, niin nainen ei tykkää sotkosta kämpästä. Vaikka nainen sanoo, että se on ok, että ei haittaa, jos et ole hirveästi siivonnut, niin kyllä se vaan vittu merkittää aika paljon. Riippuu tietenkin siitä, kuinka paljon sitä paskaa on siellä lattialla ja nurkissa ja näin. Munkin pitäisi täällä vähän siivota tässä jossain, jos mä vaan viikonloppuna mä teen niin, että mä lauantaina itse siivoon tota ennen OD-pelejä. Ennen OD-pelejä siivoilen tässä ja niinku siivoon kämppää ja Siltsu, kiitos followista. Joo, et siivoisin vähän kämppää täällä ja sitten
olisi OD-pelit sitten illasta taas joko sitten Medievili tai sitten OV-ta striimaan kanssa, että mietittävä tarkkaan. Ai niin, mähän saan noita vähän takaisinkin, niin se ei ole niin paha. Nyt mä pitää vaan katsoa, että mä syssin liikaa. Ai niin jo, joo. Au. Nää on ihan perseestä kyllä nää isot tukevat ukot. No. Saatana. Vittu, mä vihaan näitä isoja pöllejä. Ja alusta! Siis tää... mä en äsken reagoinut siihen, että mä joudun vetää tää alusta. Mut nyt vittu, tää on perseestä. Miksi mä pitää vetää tää koko hässäkkä alusta? Miksi mä... Mut tossa tulee tommosia selkeesti kohtia, missä tavallaan vois olla niinku autoseivi. Ei, kun mä joudun vetää tää koko homma alusta, jos mä kuolen kertaakaan. Ja... mulla on rajoitettu määrä itemeitä ja mulla on vaan kertakäyttöinen se vitun talismaa, niin se tuskin ehtii latautua sinä aikana, kun mä... Se tuskin latautuu sinä aikana, niinku tämän aikana kertaakaan. Mut joo. Mä tosiaan... Joo, mulla on ihan sama kans, että mähän siis suosin ihan suosiolla. Mä voisin tilata jostain muualta. Mutta mä itse tikkaan kans VPDstä ihan sillä, että sieltä tulee ainakin ajoissa, kun mä tapaan nää kaikki. Otetaan Super Mario tähän isoon mölliin. Et pitäis joo, munkin pitäis siivota kyllä täällä pitkästä aika, mä en oo hetkeen täällä siivonnukkaan, niin... Niin se pitäis tehdä. Kuka saa maistaa minun atatatataa? Järketsiken! Aivan mun chindir. Okei, sä. Anna mulle el... Ah, mitä? Tätäs tämmönen. Mikä oli? Haluaisin pelata Unoa. Mitä et antanut? Vaista paskasi. No. Vitun läski, älä juokse perseeseen silloin kun minä juttelen täällä ystäväni kanssa. Ah, mä en ehtinyt ui. Au. Toi yks tunaantu, mä pääsen lyömään siihen jonkun hieno. Ja sit pelataan Unoa vähän. Hoplaa! Joo, siis toikin, että VPD:llä on hyvät hinnat. Siis VPD:llä on ihan oikeesti, siis ne on ihan järkevät ne hinnat, mitä ne tekee niiden, mitä niillä on noissa peleissä. Vittu perse auki ja pystyy. Kotipizzassa on niin, siis kotipizzahan on, mullahan kävi nyt tosiaan semmonen, mulla tuli semmonen realization, että musta on tullut vaan kotipizzan koira, kun mä oon siellä töissä. Kun siis niillä on literally kotipizzalla on parhaat pohjat. Se on ihan vitun fakta. Niillä on se taikinapohja ihan vitun loistava. Ei ihme, että ne on oikeesti, se on niin hyvä firma. Niillä on parhaat pizzapohjat, koska tuossa viime viikolla vapailla, ennen kuin mä sairastuin, niin mä tilasin semmoista paikasta nimeltä Fat Boy. Mä tilasin semmosesta pizza itselleni. Mä söin sen, ensimmäinen reaktio oli, että se on vitun paska pohja. Että tää pohja on ihan hirveä. Niin siinä vaiheessa mä toisin, että herra jumala, jos kotipizza ei pysty kilpailemaan hinnalla, niin ne kilpailee, niillä on nimenomaan se, että niillä on se laatu niin vitun korkea.
Se pohja on ihan parasta paskaa. Oli se sitten kuitu tai tavallinen. Ja tää ei nyt tuu silleen, että mä oon kotipizzasta, jos mun pakko mainita tää näin. Mun mielestä kotipizzan pohjat on yksinkertaisesti vaan parempia verrattaessa niinku ählämsählän pizzerioihin. Ja mä vaan niinku ensimmäinen reaktio, että ei vittu, mitä paskaa! Ja niinku miksi? Miksi minä koen tällaisen tunteen? Ammu minun, mä haluan pelata nyt sitä Unoa! Nyt. Joo, siis kotipizzassa on se laatu ihan niinku, siis nimenomaan kotipizza ei pysty kilpailemaan hinnalla, niin kilpailee laadulla ja asiakaspalvelulla, se on se niiden juttu. Ja musta on, mä olen ylpeä, että mä työskentelen sellaisessa firmassa, joka oikeesti, jolla on oikeesti laadukasta ruokaa. Se ei oo edes niinku vitsi, kun mä sanoin, että niinku mä oon ylpeä siitä, että mä voinkin olla tollasessa, mä oon päässyt tommoseen paikkaan töihin. Kuinka paljon lyöt, jos sanoit, että en ole ikinä käynyt kotipizzassa? Ei suolateksi tulla lyömään, mä vaan sanoin, että se suosittelin kokeilemaan. Aha, what the fuck, mä teen dive kickin siihen ja se vittu viirtää mua justiin jalkaa, että mä kaadun. Vittu kappaa mut ilmasta. Ei piirileikki, tää on mun suosikki. Näissä isoissa mähinoissa. Teekö sä sit ihan kaikkea, mitä siellä puuhataan, kerät lautasia pöydistä, väsäät pizzaa, rahastat? Siis joo, siellä tehdään kaikkea. Mä siivoon ruoan valmistusta, siivoamista, niinku sitten kaikkea niinku siinä esivalmistelut, pizzan täytöt, raaka-aineiden niinku läpikäyntiä, kaikki tämmösiä. Siis niinku käytännössä kaikkea, mitä siellä voi niinku kotipizzassa tehdä, niin minä teen niitä. Katoin sun 28V-videon, niin oikeesti järkytyin, kun kuulin, että sua on syrjitty ja haukuttu. Joo, siis mäkin kyllä, siis... on kuitenkin hyvin yllättynyt, minkälaisen vastaanoton se video on loppujen lopuksi saanut. Et hirveen moni on mennyt siihen sille, tullut siihen sille tosi ymmärtäväisenä, niin kun ottaen huomioon, että mua jännitti hirveästi sen videon tekeminen, että first place. Jumalauta, kun mä jään stunlockiin, niin sit mulla menee tuokin hukkaan ihan turha. Vittu. Mä vittu vihaan näitä läskipäitä, kun nää vittu ottaa tankkaa ihan saa. Nää blokkaa, nää on melkein, siis nää on niinku bosseja minikoossa. Nää on käytännössä bosseja minikoossa, ihan vitun persistä. Ja sitten tääkin, miksi mä en vois saada level upista HP:tä, se olisi kiva. Pitää joku kerta kokeilla, mut mulla on pari kirsaa veturille matkaa. Joo siis. Jos kannattaa tsekata kyllä ihan ne kotipizzan kotisivut, koska jos sun lähipizzeria, jos kotipizza kuljettaa kotiin, niin kyllähän sieltä voi jo tilata, mutta varoituksen sana, että se on ihan vitun kallista. Ainakin meillä se maksaa se kotiin kuljetus aika massiivisesti, että se ei ole mitään halpaa hommaa. Se on aika kallista lystiä, jos tilaa kotiin, että silloin kannattaa tilata kerralla kyllä enemmän tai isompi pizza. Että se ei tunnu niin pahalta se kotiin kuljetusmaksu. Joo toi, että se on 5,90 on se kotiinkuljetus, niin... se voi olla monelle aikamoinen este se kotiinkuljetuksen myötä. Et sitten yleensä silläkin, että jos mäkin tuun NS-töistä tilaamaan kotiin ruokaa, niin se tulee olemaan sitten se, että mä sit ihan suosiolla jos mä tilaan kotipizzasta kotiin, niin se tulee olemaan sitä, että mä hommaan niinku tilaan vaikka kaveriporukalle suoraan, että meillä on jotkut pailut kavereiden kanssa. Joo, ja silloin just toi, että jos saa että ennemmin sitten hakee itse suoraan, kun maksaa sen kotiin kuljetusmaksu, se on aina toinen sitten. Aha, ammut sä mua. Pelataanko Uno? Jos joskus pitää ruokkiksen siellä kertaa on veturilla, jos, niin jos on siellä töissä, niin sitten on hyvä käydä siellä tekee tosiaan, pitää siellä ruokatauko. Et saa kuitenkin muun muassa lounas aikaankin aina juoman kaupan päällisenä niinku, että saa niinku, että jos ottaa mukaan, niin voi ottaa
meillä on ainakin, että puolen litran pullo mukaan, tai sitten jos syö paikan päällä, niin hanasta niin paljon vaan juotavaa kuin jaksaa. Tietenkin mulla sisältyy henkilökuntaetu, että minä saan syö niin paljon minä saan juoda niin paljon hanasta kuin mä huvittaa, mutta mä oon ite nyt semmosella, mä oon nyt vähentänyt huomattavasti limonaadin juontia alkuvuodesta, että nykyäänkin töissä jos mä otan limppari, niin mä otan enintään yhden lasillisen päivässä, jos sitäkään. Että niinku, et mä oon ottanut itelleni semmosen suoraan. Ui vittu! Vitun dynamiitti. Mä saan tehdä tän. Puunmurtaja. Saan vissiin vielä tuon staffin kohti alennusta jotain. Kotipitsoissa on valitettavasti semmonen ikävä puoli, että tarjouksia ei voi yhdistää. Niin meillä on niinku annettu semmonen ohje, että tarjouksia ei voi yhdistää. Wow. Olisiko piirille? Kyllähän, me leikitään vähän piiriä! Ristiinnaulinta isku. Oho, pituiks mä. Okei. Okay. Me saadaan leveli tähän. Taas toisaalta sillä ei oo, siitä ei oo paljon iloa, jos mä kuolen taas. Onkin eri lailla eri liikkeessä, mitä tuolla staffikohdassa. Supista saa ilmaisen juoman, mutta parista muista juomapaikasta 5% alennuksen yllä. Mutta joo, se on tosiaan, se vaihtelee, se on paikkojen välillä, mutta ainakin mulla on tuolla omalla työpaikalla on semmonen stansi, että tai niin meillä lukee ihan niin kuin lapuillakin, että tarjouksia ei saa yhdistää, että se on vain yksi tarjous. Että lounasaikaankin, jos tulee joku vaikka sen liikekeskuksen työntekijät käymään, niin hän saa... mä väistin. Mä lähdin väistää by the way videopeli. Että saa vain enintään esimerkiksi jos lounasajalla tulee joku henkilö, kun joku kauppakeskuksen henkilökunta syömään, niin ne saa valita, että ottaako ne 10%, tai ottaako ne tietyn alennuksen, ei välttämättä 10%, mutta kuitenkin. Että ottaako ne alennuksen vai ottaako ne sitten ilmaisen juoma, että se on niinku sitten... Mut se just, että se lounasjuoma on joka tapauksessa niinku, että se sen saa kaupanpäällissä, mutta siihen päälle ei saa ottaa niinku mitään muuta, että sä et saa siinä samalla esimerkiksi niinku ottaa niinku vaikka sitä alennusta vielä. Tää on vähän oikeesti hiilata tässä pelissä, koska mulla meni se vitun insta tai death blocki tai tuo second chance. No niin. Varsinkin kun näin droppaa HP:ta niin paljon. Ne ei droppaa noita HP-orpeja nuo vihut, kun niitä yrittää perhe-channelillä tappaa. Se olisi kätevä, jos sais. Niin tuolla ottaa vittu puoli vuotta, saatana. Niin mähän voin hetkinen, mähän tajusin tämän. Insta channel, let's go! 1, 2, 3, 4! Wow. Udada.
Aikotsuken. Nyt kiva vasta ruveta tajumaan tätä, että mä voin kesken kombon pitää ympyrää pohjissa ja sillä saada tota... Tehäs tohon... Splitteri! Okei. Okay. Näin. Ja tähän me voidaan tehdä. Oi. Niin, moi. Älä huoli. En minä sinua unohda. Ole hyvä. Splurts. Se ei noinkin voisi muuttua extra HP:ksi, kun mulla on täysmittari. Tuntuu, että mähän häviän, kuolen taas ihan justiin johonkin. No niin, täällä onkin tämä fightti. Eihän mulla on muuta kuin tuo enää. Oh. Kaikotsuken. Kaikosken. Arvatskaa mitä? Alusta! Ja mä en voi tehdä load gamea, koska mä joutuisin vetämään myös tätä edeltävän bossin, elikkä sen... Daijun. No niin. Hieno. Vittu. Tehäs tämmönen. Yksi, kaksi, kolme! Niin me tapattiin se iso samaan tien niinkö. Ei vaan se on... No niin, nyt se kuoli. Au. Ah, sieltä se tippu HP:ta, nice. Aha. Okei. Okay. Udäkä. Splurts! Tehäs tämmönen tässä vaiheessa. Moi! Ken tietää? No, Jerketsken! Aha, ja se ei kuollu siihen, höh. Miltä kuulostaa tämmönen? Hirketsken! Au. Ai, hello Frido. Tilannos olla sellaslos, että me tosiaan tota... Moneskohan yritys? Tää on varmaan neljäs yritys, kun mä yritän tätä viimeistä gauntlettia lähteä vetämään. Hei vitsal, kun ne sanoo, että sun kannattaa olla hyvin valmistautunut tähän. Nyt mä teen sellaisen, että mä tässä käytän täältä
tällaisen. Näin. Ja sitten minä otan täältä itselleni myös lisää HP:ta. Näin. Yes. Ja sitten mennään tänne. Mulla on vähän enemmän HP. Mä yritän saada just sillä, mä yritän saada sitä perfect channelingia aina lävitte, koska ne voi vuottaa sitä HP:ta, mutta kun se on niin vaikeeta, kun ne, se on niin pieni chance, että ne droppaa sitä itse HP:ta. Taas toisaalta mä saan hyvin paljon tätä Seven Star Gatesia näistä kans. Siitä yksi Super Mario -lyönti. Se meni vähän vituiksi, mutta ainakin se kuoli. Insta killaan näitä vittu dive kickille. Dive kick! Dive kick! Dive kick! Dive kick! Dive kick! Dive kick! Flying kick! Foot dive! Foot dive! Okei, toi on hyvä tekniikka. Jos on tommonen pieni, tommosia pikkumopeja edessä, niin tekee vaan dropkickia koko ajan niihin bursti aikana. Nyt tulee se, missä on nämä isot möllykät, nämä kaksi. Joo. Noin. Noin, hyvä. Noin. No. Nyt. Tässä Ken nyt tietää. Ja verta lentää. Mä saatiin tosta yksi leveli lisää, niin mä otan sillä saman tien extra healthia. Extra healthia. Noin. Taas tuo tuosta. Mä oon täys mitta. Yes. Jos tosissaan ollaan jokaisena papapäivänä viettää yhden animejakson mittaisen juoksumattotreenin, niin sais hyvä osu katsottu animesarja ja hyvä hyötyliikunta. Joo, toi on itseasiassa hyvä idea tommonen, että niinku... Jos on tosiaan juoksumatta tai joku vastaava, millä viettää liikuntaa tai tehdä liikuntaa. Joo. Löytyy ainakin tämmönen juustotaktiikka. Mikä on aika röyhkeetä, että mä käytän tämmöstä juustotaktiikkaa, mutta ainakin mä pääsen nopeammin eteenpäin, mikä on niinku ehkä se fiksui. Mutta miksi mun pitäisi tuhlata aikaa kompottaa noita jotain vihuja nurin, kun mä voin vaan yksinkertaisesti vittu dive kikata valtaosa squisseista nurin. Mä saan sit kuitenkin noilla perfect channeleillä niitä... Noniin. Mä saan perfect channeleillä tosiaan sitten noita bursteja ja muutenkin tekemällä damakea. Mut mä voisin hoidaa täältä, niin... Aha. Ai vittu, dynamiittia, ei saa. Ei saa. Tässä välissä käyttää yhden tollasen ihan varalta. Noin. Ah, piirileikki, kiitos. Tää helpottaa huomattavasti, kun mä saan porukkaa nuri. Noin. Voisikin videopelejä pelata sen samalla juosta vaikka juoksumatto. Homma viifitin, höhö. Pelaaja hakastaa hyötyliikuntaa samalla. Ai vittu, mitä helvettiä.
Okei. Mun mana rupes mouhuamaan. Mä söin aamiaseen, kun mä aloitin. Mitä vittu? No okei, mä söin yhden kerkkalaisen jogurtin. Ja kahvikin on juotu. Pitäskö sitä... Pää auki. Seuraava lössi tässä, eiks vaan? Ah, nyt tulee tää... Niin, nyt tulee tämä kaveri, okei. Okay. Elikkä burstimoodi! Let's fucking go! Ja... Siellä on joku Super Mario tavana. Dive! Ei, siellä on elkkaa. Ja sitten sinä. Olisin kyllä... No joo, mä sain tosta, kun mä otin sen. Hyvä. Otin projektiks... mä otin Workshop of Funin paketoon, niin kun se on ollut mulla jo vuodenhoidossa. No niin, hyvä, että on... Noin. Aha. Okei. No, sinä. Näin. Okei. Piirileikkiä, kivaa! Nyt saadaan nuri siitä. Saadaanko me muita? Pari ainakin. Uli Luptery Attack. Piirileikki isku. Pelottaako? Oh, a counter. Sitten eteenpäin. Tullaankohan me kohta siihen kohtaan? No nyt tulee se, mihin mä viimeksi kuolin. Täysillä vaan eteenpäin, jos ehtis vielä tulla vihuja tässä tämän boostin aikana. Okei, okay, hyvä. Anteeksi, mitä? Mä käytän tässä välissä nyt kyllä hiilausitemi. Voinko mi... Saanko mä väistää? Jumalauta videopeli! Oi jumalauta! Ja sitten mä vittu sy... Instana revaan, joo, mutta jumalauta, mut poltetaan heti elävältä. Voi jumalauta tämän pelin kanssa. Mä en haluaisi käyttää tuota superbuffi-esinettä, koska mä tiedän, että mä tarvitsen sitä myöhemmin. Vittu. Ja tuolla on joku... Ui! Hui saatana nyt. Elähän nyt jumalauttaa, ei! Yo, fuck it! Tää peli haluaa mun käyttävän tämän nyt, niin jumalauta mä käytän sen nyt.
Ei nyt minä käytän liekin heti, että miltä tuntuu vitu homo. No niin, yks. Vittu, nouse! Nouse! Ui saatana. Ihan oikeesti, nyt vittu! Minkä tak... Siis mulla kaatuu tähän tää, kun minä mä en oikeesti pelaa easy. Mä en oo mikään vitu nyt, mutta ihan oikeesti, tää on naurettavaa. Tohonkin vaikka sais checkpointin yhteen kohtaan, niin ois tyytyväinen. Mut kun ei, kun mä oon vitu videopeli, mun kuuluu olla hankala. Sä et vaan ymmärrä. Aha. Mut niinku vittu ihan oikeesti. No niin, nyt saatiin sen tää piirileikki päälle. Sitten siinä on niinku toinen argumentti. No miksi et on parempi siinä edeltävässä boss fight? No vittu, se on niinku ihan perässä. Tää on just, että mun pitäis oikeesti tää peli pakottaa mut grindaamaan ihan vittuna, että mä pärjään tässä niinku loppupäässä. No niin nyt. No sinä. Mä en ymmärrä vaan sitä vitun faktaa, miksei tässä voi olla checkpointtia välissä. Tässä on selkeästi niinku, tää on ihan vitu. Mulla on aika semmonen fiilis, että tuo mihin mä nyt on kuollut varmaan 2 kertaa, kun mä oon päässyt sinne asti. Niinku molemmilla kerralla, kun mä oon päässyt tohon. Niin toi on ihan varmaan joku viimeinen etappi, mut mä en vaan vittu pääse siihen. Mikä on ihan vitun perseestä. Kun mulla loppuu hiili-itemit, sit mulla menee se vitun... Mulla menee se helvetin... saatana, se talismaani menee mulla samaan tien. Se mikä niinku antaa mulle vielä second chancen, niin se menee mulla samaan tien. Second chancen antava itemini, tai talismani, niin se lähtee multa, ja sitten that's it. Myrtselille terve. Ja sitten just, että kun mä joudun kattoo nää samat vitun kohdat uudestaan ja uudestaan, kun mä haluaisin vaan nyt niinku oikein... Miksei näitä voi skipata? Se on ihan vitun perseestä. Nää joutuu erikseen kattoo joka vitun kerta. Nää samat vitun kutskenet. No, minä vittu tein itselleni semmosen sopimuksen, jos minä nyt vielä... Kerran tässä kopsahdan vaikka tossa loppupää, niinku tuolla fightissa, mihin minä nyt on kaatunut parikin kertaa. Jos minä nyt siihen häviän, niin minä vittu otan sen pelin. Jos se peli ehdottaa, että haluatko vaihtaa easy mode, niin mä vittu otan sen easy mode ja menen sillä tän läpi, vaikka läpi. Eiks noita voi skipata? Joo, ei, siinä lukee unskippable, kun tää on in-game kutskene. Niin ei pysty skippaa jostain ihan vitu oudosta syystä. Tässäkin tulee unskippable. Tämä nyt ymmärrän, kun ne on vaan perusmopeja, jotka täältä tulee, mutta ihan silti aika... Tein tätä dive-kickia, kunnes nää kaikki kuolee. No! Noi. Jotkut näistä on täysin skipaattavissa, mutta valtaosa ei. Saatana. Haluutsä pelaa Uno? Mä voin pelaa. Oi.
Kaikutsuken. Ei, pitäis vaan niinku jotenkin osata paremmin vaan pelata tätä peliä. Ehkä tää on vaan niinku, mä oon vaan vitun sysi paska tän peli, tässä pelissä, niin sen takia minä en nyt pääse eteenpäin. Voi olla sekin. Niinku, ei tässä muuta, mä oon vaan paska. Viholliset on vaan niinku sanotaan, nää on niinku 9 leveliä mua korkeammalla, niin... No, nää kuoli nopee. Ei puota muuta, joo, se ei muuta charkee puota. Mut joo, kyllä se on vähän... Devit taas ollu vähän omaa päisiä tämän kanssa. Ei, kattokees. Uus mittari. Mitäs lääski? Ja taas. Moi! Okei, late jatkaa matkaa. Hyvää matkaa, minne jatkatkin. Kato muuten, pystynkö mä kanselaa tämän? Joo, mä en pysty kanselaa tätä modea. Oh well. Se olisi vähän helppoa säästöä, kun sais ton vähän niinku peruttuu nyt. Kun nyt mulla vaan menee aikaa tässä välimatkossa, niin mä en ehdi kerätä seuraavaa välttämättä, vai ehinkö? Saatan ehtii vielä näin. Ah! Mulla onkin uusi mittari, never mind. Mulla juus tossa löytyy. Ime mun mukkua saatana, mä tuun sua potkimaan. Täytyy vaan vetää paita pois modella koko homma, niin kyllä päästään eteenpäinkin vielä tänään. Ja rennosti otetaan paita pois ja 1-2, 1-2, paita on irti. Tulee vasarajantteri, joo. Don't give a damn about you, by the way. Mitäs tämä? Moi! Kaikotsuken! Kaikosken! No niin, mitäs sulle? Tosta elkkaa, saadaks me... Saadaks tosta mitä? Mittari, koko. Kai vissiin noin vähän stäkkää, tai niinku menee varastoon noin mitä mä kerään ton ulti, tai ton mun bursti aikana. Noin. Piirileikki! Kivaa! Hei, level up! Kivaa! Jäikö joku eloo? Pelkäät sä mua nyt. Moi! Ristiinnaulinta isku!
Kessiso! Hän sekkaa meikäläisen viimeisen video. An error occurred. Retrieve videos for channel J in place. Aha. Hienoa, kiitos tästä kiitos tästä botti. Halusinkin tietää, että minun videotani ei voi hakea. Onko mä sanonut bannit lul? Mä vaan pistän ihan vittuna HP:ta, that's all. Ihan vitusti HP:ta vaan. Nyt tulee, itse asiassa nytten tulee nää yhdet, jatka mä niihin nytten tuhlaa tätä. Oh. Mitä? Pelottaako pikku Jonne? Ootuks se siitä vähän pippelilles? Voi. Kai Kotsukeni. Splörtsistä. No nyt mulla on tämä, kun täällä tulee tää iso lössi. Nyt mulla on myös se Insta Revive ja mulla on ainakin yksi HP, parit HT itemit vielä. Bossi, tää näihin isoihin mölleihin saman tien tämän kun saa, koska tästä on vaan apua enemmän. No niin, me saatiin sen liekkari jätkä alta pois, se on hyvä. Au. Au. Noin. Au. Okei, okay, Uno, hyvä. No you fucker. Yksi vähemmän. Wow. Ah, no niin. Tää on taas niin ihana. Stunlocki. Niin mä onnistan, että hei, mulla on kaikki hiilosteemit tollas, mitä mulla oli ennen tätä. No niin, mä saan ton, hyvä. Laitaan tuo. Sitten laitaan tuo. Yes. Noin. Super Mario. Vittu. Joo. Sieltä Super Mario tähän näin. Au. Noi. Wow. Hei! Toi on ärsyttävää, kun ne stunlokkaa. Ihan oikeesti. Hei, ihan oike. Se on stunlokki, niin mä oon instana puolet HP:sta vituilla. Jumalauta, mä
paino väistön... Noni, siinä meni mun ilmanen stunni! Siinä meni minun ilmanen stunni. Tää on niin vitun perseestä. Aha, selvä. Saatana, nyt on vaan tämä yksi. Sinulle minä en vittu häviä, kun minä oon tuhlannut jo niin paljon noita vittu hiilausitemeitä siihen. Vittu, mä tapaan sut tällä, jos ei muuta. Kiinnosta yhtään enää, nyt mä pääsen tästä eteenpäin. Olisiko vaikka yksi checkpointti sitten seuraavaksi? Tai vaikka, että pääsen oikeasti eteenpäin. Mua vaan pelottaa, että tää ei oo tässä. Tästä ei tuu checkpointtia. Eikä niinku, että tää ei vielä pääty tähän. Et mulla on nyt kaikki hiilausitemit käytetty ja näin, niin... Että jos tämä nyt ja... Jos mä nyt munaan tän jälkeen, niin... Voi jumalauta. Noni. Nää nyt niin tämmösiä pikkuvihuja, niin nämä nyt ei oo mikään iso päänsä. Mua edelleen vaan pelottaa se, että tämä, täällä tulee vielä yksi tämmönen iso mähinä, missä on niinku vaikka kolmekin noita vitun kapteeneja. Niin mä oon ihan vitun kusessa siinä vaiheessa. Eihän mä pääse enää eteenpäin enää. Tai eihän mä pääse sit enää. Aha. Täällä on liekin heitin tyyppi. Voi jumalauta. Mähän on hauskaa. Jes, piirileikki. Tämä tarvittiin just nyt. Mä saan enemmän näitä hajautettua. Hei, miksi te ette polta itteenne samalla? Haistakaa paska. No hei, mun piti tähän... Mun piti väistää tähän näin. Yes. Vittu. Joo, mulla ei oo hiilausitemeitä. Piirileikki, kiitos. Yks. Sinä vitun dynamiitti perse, et minua tapa. Saatana. Jees, anna mulle elkkaa, se olisi kiva. Joo, no ei sitten. Okei! Akku oli käytävä. Olisiko joku tulo ite? Ei. Please, ei. Ei. Anna nyt joku tosi iso hiili-itemi, please. Vittu, mä en tiedä, tulee kyllä mitään. Yksi vitun tölkki ruokaa. Mulla on vaan yksi purkki ruokaa. Okei, tähän tulee checkpointti, mutta jos mä joudun vetämään viimeisen bossin näillä, niinku yhdellä hiilasiteemillä, niin voi vittu. Noni. Hayaku kao o mite agetara dou dai? Anshin shina. Mada en ile. Parastahan olisi, jos mä saisin semmosen vitun skillin nyt tähän loppuun, että mä en voi kuolla. Yuri. Ore ga
No luuletko, että minä haluan estää ohjuksen ahjusten laukaisu? Tarkistan nopeasti vielä tässä. Mä tarkistan tämän kutskeneen aikana. Mulla tänään oikeasti alkoi työt, että eihinkö mä tehdä ruokaa vielä tänään itselleni, että mä eihin syö ennen töitä. Koska se ruoka, mitä mä aion tehdä, niin se vie vaan tunnin valmistaa. Niin, tää nyt haluu mennä tohon Jurian tilalle uinumaan, tai niinku tohon tilalle, et sitten kun maailma vittu räjähtää Jurian herätessä, niin no, 3 alkaa työt vittu. En mä välttämättä ehdi, jos mä en saa tätä yhteen mennessä pelattua tai 2. Niin, yhteen. 1.5-2. Niin en ehdi tehdä ruokaa tänään, et sit pitää melkein pitää jättää se sitten täks illaks se ruuan laitto ja tänään vaan mennä sille, et käyn ostaa kaupasta ruuan. Tämmöstä pohdintaa. Kunhan herää ääni, maailma on palannut elävältä. Tää on taas näitä peruspahiksi, että yäk ällötyksi. Haluan hallita maailmaa, jossa ei ole ällöttäviä ihmisiä. Ollaan silleen, aha. Oo, niinku kirjain. Tule. Spui! Nadai on ainoa, joka olisi voinut mut pötäyttää. No niin, viimeinen boss fight. Wow! Rude man! Ei pyssyjä! Vittu tuo... Tuolla pistols! Targa the Ascendant! Sulla on pyssyt epistä. By the way. Hiuksen hiunasti viimeisellä elkalla. Saankohan mä täydet HP:t muuten kun mä tuun tähän vai joudunko mä ottaa tän näillä HP:illa? Koska voi jumalauta. Sama kutskene pyörähtää. On skipable, en voi edes pausettaa tätä. Silleen hienoa joo, että mulla ei oo täysiä elkkoja tähän. Et niinku, enhän mä tätä vittu voi välttämättä päästäkään. Sit mun pitäis oikeesti ladata peliä. Mä saan täydet elkät tähän, hyvä. Sentään jotain etua. Et sä mua nyt oikein. Aha, selvä. Hetkinen nyt. Ai vittu. Joo, terve. En voi edes... Noniin, me saadaan tämä läpi. Au. Oho! Sinähän lennät nätisti. Helppo tapa päästä tässä. Midfight jo. Midfight sekuenssi. Ja nätti jalkatyötä. Au. Tuli pieni pipi.
Wow. Okei, noita ei tarvii väistää näin. No. No. Please be like a man, motherfucker. You don't do that shit. Mitä? Onko Jumala vähän vihainen? Onko Jumala vähän vihainen? Oi, nätti potku. Noniin. Aha, just sopivasti loppu tuo. Hetkinen nyt, mitkäs talismanit mulla nyt on päällä? Destiny points. Won't take damage, cannot be knocked down. Oh-oh. Ow, no fun. Talismaaneista on jopa hyötyä tässä vaiheessa. Mä vaan saatoin hävitä jo. Joo. Hei, kattokee! Toisella yrittämällä, kun vähän apussasin talismaaneja, niin pääsin melkein loppuun. Voi perse! Mutta toi on vähän persestä tuo, että sillä on tommonen homopillutekniikka. No, jos mä pääsisin ekan facein läpi ilman, tai niinku tohon ensimmäiseen midfight-osaan ilman, että mä en joutuisi hiilaa hirveesti, niin olisi aika bueno. Minua ei voi nokata hetkeä. No niin, siitä ensimmäinen Super Mario -lyönti. Onko toi nyt reilua? Joo, hienoa, kiva. Kiva, kun sulla on tommonen. Jumalautaa, onko toi, siis ihan oikeesti, nyt on perseestä. Joo, tää oli jo hävitty tässä vaiheessa. Tää on niinku siis literally, kun tähän pitäis olla ihan liian hyvin, vaan tähän pitäis pistää paljon enemmän tunteja, että tämän sais niinku läpi ekalla yrittämällä tän viimeisen bossin. Mulla on vielä vähän semmonen kutina, että nää saattaa jopa skaalata nää vitun viholliset sitä mukaan, kun sä leveilaat. Hmm.
No niin, Super Mario isku numero 1. Aha, no. Selvä. Noniin. Hyvä. Noniin, nyt tuli se eka puoliväli. Tää ensimmäinen tää extra sekuenssi. Noin. Yksi. Noin. Noin. No. Yritin käyttää talismaania, niin se stunlockas. Fuck you! Haluan vaihtaa helpolla. Mä en jaksa tätä vitun samaa niinku tämmöstä paskan vakoottamista. Niinku pakottaa ihan tommosella vitun paskalla itemillä ottamaan bossin. Niinku tää joo, pitäis olla säästelempi itemien kanssa. Vähän vitun vaikeeta, kun tässä on hirveen pitkä gauntletti ennen tätä viimeistä bossia. Ja tää ei välttämättä ois viimeinen bossi, mikä on ihan vitun perseistä, kun aattelee. Otetaan tämä, niin mä saan tuohon flintsi-immuniteeti. No niin, nyt mä sain tämän, minkä mä halusinkin. Noin. No niin, sit tulee tämä vaihe. Noin, vähän jalkatyötä. Noin. Nää quick timeit on kyllä osa ihan helvetin anteeksi antavaa. Mä en ymmärrä, minkä takia niihin antaa noin vitusti aikaa. Vai onko mä sitten, onks mä liian hyvää, kun mä ymmärrän liian nopeasti, miten nää toimii. Pitääkö noissakin olla oikeesti ajoitus kohdilla, että noista olisi vaikka vihollisia enemmän damagea. Herra jumala, sehän ottaa just ihan vittuna damagea tästä vaiheessa. Vaikka se, kun mä oon boostin moodissa, niin mä teen siihen samalla lisää damagea. Herra jumala, se otti damagea. Mä kyllä miksi mä en tiedä, miksi mä tämän otin, mut... Au. Otas tämän. Mitkä talismani? Mikä mulla vielä oli? Enlightenment tuo. Ja tässä tämä tässä välissä. Ah! Oliko siinä peräti? Tää oli easillä ihan... Siis sit easillä tää oli ihan cakewalkki.
vittu, miksi tää oli näin helppo täällä vittu iisellä? Jumalauta, mä en edes tarvinnut, mun ei ois välttämättä tarvinnutkään tästä HP-itemiä tossa välissä. Minulla ei ole painen pisteitä. Niin, kun se on, niin, kun se on kyborgi, niin sillä ei pitäisi olla niitä, mutta vissiin. Oli jumala. Eikä ikinä tule olemaan. Nyt! Jumalat eivät kuole. Sinne putos. Pelintekijät trollaa, joo. Mitä mä pelasin hardilla tätä ja tää oli ihan vitun perässä. Sitten mä otan easy, niin tää on vitun cakewalk. En mä muista mikä vaikeasta se mulla tässä oli. Mut, oisko ollut jopa vaikee mahdollinen? Nyt mennään painamaan punaista pysäytysnappia, se lukihtee koko huoneiston. Painaa Do Not Disturb-nappia. Tää oli nyt sitten, että tää menee kokonaan lockdowniin tää paikka. Ei lähde ohjukset mihinkään, ei. Ja niinku on, onko se nyt niinku niin, että Ken vaan niinku vittu lukihtee itsensä nyt, että on. Ja nää on seissyt koko tän ajan tuolla. Vissiin vaan hoitamassa haavojaan tai jotain, mutta. Aika loppuu. Vihdoin se räjähti, kesti yllätään, kun joo, sillä oli. Sillä kesti aikansa ennen kuin se tajusi, että se on vain kuolevainen. Niin, nyt nähdään, että räjähtääkö nämä ohjukset mihin, koska tota. Tää on nyt, tää Sphere City on just, että on lockdownissa, mikä meinaa, että mikään ei pääse, kukaan ei pääse sisään, tai mikään ei pääse sisään, eikä mikään pääse ulos. Onks tää nyt, että Ken nyt sitten lopulta tota. Oikeesti mennäkö Ken niinku vaan tässä uhrata itsensä tässä vaiheessa ja. Oo, se pääs rakkaansa luo koko kaiken tän aikaa, hän haki vain rakkauttaan. Oo, muisko sitä poskeve, voi Ellan duutelit, ihana. Niin. Siinä se nytte on, herää viime hetkellä. Ja aika loppu, XD.
alkuperäinen sarjakuva. Buronson Tetsuo Hara. Eli... käytännössäkö tässä nyt kävi sit se, että... Tuli tuo... Että se ei se kupu räjähtänyt, niin... Niin. Ohjukset tärähti siihen pitun kapselin kattoon ja oletetusti Juria ja Ken kuolivat nyt sitten yhdessä sinne kapselin sisälle. Mä tietenkin siinä oli just, että kun mä mietin itsekin just sitä, että eihän siinä kun tota... Että kun tota... Kun ne ohjukset kerähtää, tai kun ei mikään ei pääse sisään eikä kukaan pääse ulos, tai mikään ei pääse sisään eikä ulos, niin niinku mulla oli se oletus, että mitä vittua, että meinaisi nyt oikeesti, että ne räjäyttää Keniin tässä lopussa. Että tota... Nyt on kyllä tota erikoinen tilanne, että... Vaan mä uskon, että tässä tulee niinku vielä jo ihan varmaan tulee joku Kutskene nyt lopputekstien jälkeen. Ei Ken ja Juri tuskin ne oikeesti kuoli. Mä en suostu usko, että ne kuoli. Vaikka siis tavallaan, kun tosiaan tää on tavallaan tämä Feast of the North tarina, tää on niinku erillinen tarina tosta niinku alkuperäisestä sarjasta, niin onhan olisi se tietenkin tavallaan sarjalle semmonen ominainen, tai sarjan maine ominainen semmonen bittersweet ending, eli niinku tämmönen ikään kuin katkeran sulonen loppu, että niinku kuollaan loppu, että päähahmo saa tavoitteensa suoritettua, mutta kuolee lopussa, eli niinku että Ken tässä tapauksessa pääsee viimeinkin Jurian kanssa yhteen, mutta nyt sitten ehtivätkin olla vaan hetki, että kuolevat nyt sitten loppuun. Mutta... Tavoite on suoritettu. Peli on läpi, koska lopputekstit rullaa ruudulla. Joten mä lisään sen tänne meikäläisen... listaan. Saavutuslistaan. Elikkä Feast of the North Star Lost Paradise. PS4:lla. Ja tarina läpi. AKA Story Done. Ja tämähän on siis, nyt kun mennään katsoa tätä listaa vielä. 70 Twitchissä läpi pelattu peli. Kun lasketaan YouTuben striimit aikana, kun mä niitäkin tein vielä, niin 77 striimissä läpi pelattu peliin. Ja kun lasketaan myös YouTubessa läpi pelatut videopelit, niin 99 peliä. Elikkä seuraava peli, minkä mä tuun, olisi sitten Twitchissä tai YouTubessa saamaan ensimmäisenä niin kun loppuun niin kun omana läpipeluunaan, niin olisi 100 läpipelattu peli. Päälle 7 vuotta ja... Pian 100 peliä pelattuna niin YouTubessa kuin Twitchissä yhteen laskettuna. Todennäköisesti seuraava peli varmaan on, mikä menee niin kuin virallisesti läpi 100 pelinä, niin se olisi tuo Medievalin remasteri. Kyllähän siihen olisi mielellään kattonut joku ihan oikeasti joku toisen pelin vaan kokonaan. Ihan niin kuin, ihan joku semmoisen itselle tärkeän pelin, minkä vetäisi niin kuin uudestaan 100 pelinä, mutta voiko sitäkään laskea loppupäässä? Ei varmaan. Se on todennäköisesti, kun katsotaan, että joku uusi julkaisu, niin se on Medievalin PS4 remasteri, mikä saattaa mennä läpi striimimuodossa. Että se olisi niinku sitten meikäläisen 100 peli täällä internetin ihmeellisessä maailmassa. Mutta sitten palataan tähän peliin. Puhutaan tästä pelistä. Otan ton kotelon valmiiksi, koska mä pitää kuitenkin ottaa se, laittaa se hyllyyn nyt tää peli kuitenkin, kun tää on lävitte, kun mä oon sen pelannut. Eli minähän huomasin tämän ihan sillä, että kun minä näin tämän Tubeconin aikoihin, kun kiertelin tuolla siellä kampilla, niin minä löysin tämän pelin ja sitten minä totesin, että minä haluan tämän videopelin XD. Niin tuota, kun tää oli käytettynä, niin mä sitten ostin tän. Ja. Ihan sillä, koska Beast of the North Star IP:nä on mulle semmonen, niin kuin mä oikeesti tykkään tästä IP:stä ihan sikana. Varmaan ton
todennäköisesti juostuu tosta silmittömästä mäkivallasta. Ja näin. Mutta mä itse tikkasin tästä pelistä, että olihan tässä niinku tää vaikeustaso oli kyllä tosi, siis tästä tuli tämmösiä typeriä roadblockkeja ja vaikeustason piikkejä, mitkä niinku söi tätä loppufiilistä tästä, mikä on tosi ikävä aina videopeleistä, kun tulee tommonen roadblocki kautta niinku väkisin ängetty seinä, että on ihan vitun kusessa, että miten tota niinku, miten päästä eteenpäin. Tossakin niinku mä loppui bossin nyt vähän cheesasin, että mä otin ton niinku easy modella vedin läpi. Hetkinen, mitäs tää on? What the fuck? Oi vitu Nadai! Viime sekunnin redemptioni. Ominoita! Minulla on ominoita! Yes! Ei kuollut! Ken ei kuollut? Sillä oli ominoita! Ai ai ai, chapter results 124, highest overkill rate, ideal obtain, bla bla bla, difficulty normal. Mitä siis, mulla oli normaali ennen tota loppubossia. Vajaa 20 tuntia, 56 katumähinää, substorea ei edes neljäs osaa, achievementteja ei edes viides osaa. Premium mode after completion, Endless Eden has been added to the menu. You can enjoy the game independent of the story and roam the world doing as you please. Elikkä tää olisi nyt niinku postgame, tää Endless Edeni. Extra end. Extra hard. Tässä vaikeassa tasossa et voi käyttää continuee kuollessas. Great game clear data that can be used in modes after complete the game. All elements will be saved, but when starting new game plus with game clear data, completion data will not be carried over. Recommend you create a new save file to avoid overwriting. Mä teen nyt nämä tallennan uuden tallennuspaikan. Elikkä ylläripylläri, siis olihan toi odotettavissa, että ei se voinut päättyä noin siis niinku tavallaan se olisi sopinut tohon peliin toi bittersweet endingi, että ne oiskin kuollut, mut kuinka ollakaan, niin siis mua vähän hämääs kyllä toi, että minkä takia se sanoo toi sana, että kiitoksia Ken, Juria ja isä, että niinku, että mitä sille isälle nyt sit tapahtui, kuoliko se vammoihinsa tai jotain. Mutta hän sitten teki tuon ultimaattisen uhrauksen ja räjähti ohjusten mukana. Sitten jotenkin, niin vissiin, ei siellä varmaan niinku ollut valtavaa määrää niitä vitun raketteja, vaan että siellä ei ollut valtavaa määrää niitä raketteja, vaan että loppumaton varasto, vaan siinä oli nuoli ne ohjukset, mitkä oli, ja nyt kun ne kerran räjäytettiin sinne kapselin sisälle ja Jurje ja Ken nyt selvisi siellä omassa kapselissaan, niin ne pääsi sieltä pois ja lähti nyt sitten viemään omenoita muualle. Mikä oli
silleen niinku kun selvittää päässään tätä, että niinku että se ei enää ole se Sphere City mikään uhka, koska ne ohjukset mitkä siellä on, niin ne on jo räjähtänyt ja se koko vitun kaupunki on paskana. Ja siitä tuli nyt sitten myös ton Nadine, eli kaupungin entisen johtajan hauta. Mutta tässä meni pidempään kuin mä odotin. Mä oikeesti odotin, että tässä menisi enintään joku 3 tai niinku enintään just joku 2 tuntia, mutta tää menikin melkein 3 tuntiin tää homma. Joten se oli siinä. Nyt täällä tosiaan vielä nopeasti loppuun käyn, että mitä mieltä olin tosiaan pelistä, että kuten sanoin aiemmin, IP on mulle tosi semmonen niinku tykkään IP:stä ja niinku tää oli tosi hyvä niinku tavallaan noita roadblockkeja noita lukuun ottamatta, niitä oli tosi hyvä peli, että tässähän riittäisi tekemistä tosiaan vaikka kuinka pitkäksi aikaa vielä, koska tässä on toi postgame ja vaikeimmat vaikeustasot, ja sitten tietenkin vielä oikein masokistelle niin achievementien metästystä. Mut mä sanoisin kyllä suoraan, että ei mua välttämättä mä hommasin tän vaan tän IP:n takia. Mä en hommannut tätä sen takia esimerkiksi, tää on Yakusan tekijöiltä tää peli. Joten niin, mä en sitä sen takia hankkinut, tää on Yakusa-peli. Niin, tää ei kuitenkaan silleen myyny mua sille Yakusan meiningille. Et kyllä mä en mä välttämättä Yakusa-pelisarjaan tuu koskemaan ainakaan niinku silleen, että mä sen omasta pussista pelota. Et sit jos mä saan jostain lahjoituksena tai jotain jonkun Yakusa-pelin, niin kyllä mä sit varmaan ainakin testaan sitä. Mut todennäköisesti jos mä haluun mun Yakusa-vibat vedetty, niinku hommattuu jostain, niin mä pelaan tätä. Ja nyt tää peli lähtee seuraavaksi tonne pelihyllyyn. Muiden pelien joukkoon. Ja mä tsekkaan nopeasti, kelle me heitetään tästä hostit kautta raidit. Ja lähetään muihin seikkailuihin. Joten eiköhän se oo, kuulkaa, me mennään vaan Viballe. Vibaa morottamaan tässä välissä. Vibaa lähetään morottamaan tässä välissä, joten meikäläinen pistää striimiä kiinni ja kiitoksia kaikille, jotka olette seurannut tätä striimiä, ja kiitoksia teille, jotka olitte nyt tässä itse koko pelailussa muutenkin mukana, niin myö lopetellaan pelit tältä erää ja lähdetään mäkin katon nyt vielä, että ehinkö mä tehdä periaatteessa ton ruuan, mikä mä suunnittelin tekevän, että mä ehdin vielä syyäkin. Jos mä nyt aloitan heti striimin jälkeen ruuan laiton, niin mä ehdin. Joten eipä oikeastaan silleen erityiskiitokset siltä sulle Akseli Volaselle, Sluiki Placeille ja Frosty Streamingille. Frosty Streamingille followeista ja kiitoksia kaikille muille osallistumisesta. Joten lähdetään tosiaan sinne Vipan suuntaan. Meikäläinen on Seijem ja me palataan seuraavalla kerralla. Se on Hellu Rei ja Hellät Tunteet. Sanokaa Vipalle terveisiä.